1-2-3. Kivi voitti. 1-0. Mun taktiikka toimii! Koki, sä oot menossa kivipaperisakset SM-kisoihin. Kyllä vain. Oot sä hyvä pelaa? Mä oon ihan pirun hyvä pelaa. Okei, totta kai sä oot hyvä pelaa. Miksi sä oot hyvä pelaa? Mulla on kato katujärkeä. Okei, eli mitä se tarkoittaa sun pelitaktiikassa? Se tarkoittaa sitä, että mä otan aina kiven eka. Mä perustelen silleen, että ihmiset kun pelaa, sitten ne päättää vasta siinä vaiheessa, kun huidotaan käsiä, ja sinne haluaa tehdä jonkun eleen, niin ne tekee aina sakset. Se on kivin ele tehdä, joten mä aina pidän kivessä. Okei, kiinnostava taktiikka. Eikö? Tiede on myös tutkinut tätä peliä. Joo. Tämä on tosi vanha peli. Mahtavaa. Ja mä haastan sut silleen, että mä pelaan niillä keinoilla, mitä tiede on antanut. Okei. Ja sä pelaat tuolla sun taktiikalla. Eli mä voitan. Kato, mä lupaan. Kato. Siis. Häviäjä konttaa. Niin. Okei, häviäjä konttaa. Joo. Mä kehitän vielä tota rangaistusta mun päässä jotenkin. Häviäjä konttaa. Sovitaan, että se on se Noniin. Rangaistus. Otetaan tähän väliin nopea yksi. Noniin. Aina, mutta sä tiedät, mitä mä otan ensin. Kivi, sakse, pop! Chippa, pippa, pop! Pau! Pau! Eikö tää liio tässä? Eikö tää liio tässä? Mä lähden nyt. Noniin. Morjesta. Ota kivi, sakse, paperi nopeasti. Eikö ota? Anteeksi. Hei. Kuulokki. Voidaanko ottaa kivisakset paperin nopeasti? Miksi se on näin hankalaa? Tää on vaikeampaa kuin mä luulin. Erässä kiinalaistutkimuksessa pistettiin satoja opiskelijoita pelaa vastakkain ja havaittiin, että voittaja pyrki aina toistamaan sen voittavan merkin, häviäjä puolestaan pyrki vaihtamaan useimmiten sen merkin ja sellaisella kaavalla kuin kivi, paperi, sakset. Mutta kun me pelataan nyt kokin kanssa tätä peliä silleen, että on aina yhdestä poikki, niin tää taktiikka nyt ei varsinaisesti päde, joten mun täytyy käyttää jotain muuta. Voi mä ottaa sunkaan kivisaks paperin nopeasti. Joo. 1-2-3. Kivi voitti. 1-0. Mun taktiikka toimii! Ja mä päätän tukeutua maailman kivi, paperi, sakset järjestön tietoihin. Kyllä sellainen järjestö on olemassa. Ja heidän mukaansa miehet pelaa aina useimmiten kiven. 1-2-3. Kivi voitti. Kiitos. 1-2-3. Kivi voitti. Kiitos. Jostain syystä. Ja naiset puolestaan heittäis useimmiten sakset. Joten mä käytän sellaista pelitaktiikkaa, että mä pelaan miehiä vastaan aina paperin ensimmäisenä. Ja naisia vastaan puolestaan mä pelaan aina ensimmäisenä kiven. 1-2-3. Heti tappio. Okei. Sun kanssa myös. Okei. 1-2-3. Ei! Mitä? Pilaa sitten mun peli heti alkuun, kiitos. Anteeksi, voinko ottaa kivisakset paperi teidän kanssa kerran? Ei voi. Miten tyhjenee keskuskatu Helsingissä näin nopeasti? Hei, voidaanko ottaa yksi kivipaperi sakset matsi? Aivan mahtava, hyvä. 3. 1-2-3. Mä voitin tän, jes. Ensimmäinen voitto. Kolmosella. Kolmos. 1-2-3. Oho! 1-2-3. Jes! Kakkosen sakset, se on tärkeä. Tää herra. 1-2-3. Jees, meikä voitti! Woo! Kiitos. Eli miestä vastaa aina paperi, koska miehet pelaa kiveen niinku aina. 1-2-3! Kivi voitti, sori. 7-7. 1-2-3! Kivi voitti, kiitos. Siis mä en tiennyt, että mä oon näin hyvä tässä pelissä. Mä oon ihan itsekin shokissa, miten se on mahdollista, että tää vahva fisti ja aina voita, mutta se on täällä, kun ihmiset ei mieti, ne panikoituu ja sinne tekee sen ekan jutun, mikä se on tää sakse, mikä on kiva tehdä. 1-2-3. Ei! Hei, kiitos. Kiitos. Hei, voiko ottaa yhden kivipaperin sakset otteluun? No, otetaan nyt. Aivan mahtava! 1-2-3. Sorry. Ei mitään, kiitos. Voitteko ottaa mukaan kivisakset paperin kisan nopeasti? Eli kolmella. 1-2-3. Oi, sä voitit! Yes! Se on eka tappio tänään! Onneksi olkoon! Ei! Okei. Xing, shang, shang. Oh, I lost! Nyt tiede on pettänyt mut. 1-2-3! 1-2-3! 1-2-3! Ei! Onneksi olkoon. Nyt se alamäki alkaa. Mitä mä teen? 1-2-3. Yes! Kiitos. Hyvää päivänjatkoa sulle. Kyllä se tästä lähtee taas. Pelattaako yksi kivi, paperi, sakset matsi? 1-2-3! Ei! 1-2-3! Yes! Mut kiitos. 1-2-3! Voitin. Mä oon pahallani. 1-2-3! Hei, tossa on läjä ihmisiä. Onks noi täysikäsiä?
yksi vaan. Pum, mä voitin. Yksi kivipaperisakset. Yksi kivipaperi. Aivan mahto. Yksi, kaksi, kolme. Yes! Oh, hei, hyvää päivänjatkoa. Kiitos sulle. Kiitos. Vähän parempi fiilis useamman tappion jälkeen. Kyllä se tästä lähtee taas. Kolmella poikki, valmis? Yksi, kaksi, kolme. Hyvää päivänjatkoa. Muutama tappio sinne tänne, tiedätkö, ei niillä ole mitään väliä. Kivi on ylivoimainen. Hei, voidaanko pelata yksi kivipaperisakset-peli? Joo, mä olen ihan sairaan hyvä. Ootko? Aivan mahtavaa! No niin, ja kolmannella mennään. Okay. Yksi, kaksi, kolme. Hei! Yes. Kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Hei! Yksi, kaksi, kolme. Oh, damn. Onneksi olkoon, ei kun minä, onneksi olkoon minulle. Hyvää päivää sinulle. Voidaanko yksi kivipaperisakset-matsi pelata? Ei. Voidaanko pelata yksi kivipaperisakset matsi? Yksi kivipaperisakset. Yksi vaan. Yksi kivipaperisakset peli. Enemmän leikkimieltä pitäisi olla. Nopeasti kolmella. Valmis? Yksi, kaksi, kolme. Yes. Mä en oo hävinnyt pitkä aikaa. Onneksi olkoon. Kiitos. Mitä? Kuka ottaa paperi tähän aikaan aamusta? Kaksi, kolme. Yes. Hei, onneksi kiitos olkoon. Paljon. Valmis? Yksi, kaksi, kolme. Oh my god. Onneksi olkoon. Hyvää päivää. Sekin vei mut. Kolme. Sä voitit. Kolme! Sä voitit. Onneksi olkoon. Noni, nyt mä voit. Ei, mä hävisin taas. Kaksi, kolme! Säkin voitit, onneksi olkoon. Mä miettiin kogi. Ja paras kolmesta, siinä mä sen voitan. No! Noni, mun saldo 7/20. Mulla oli 14/20. No, mutta mullahan oli ihan mediaanitulos, melkein niin kolmas osa. Niin oli. Niin mitä mä nyt joudun? Siis mä joudun nyt... Sä joudut konttaamaan ton kerroksen ympäri tosta noin, jossa ihmiset on tällä hetkellä just lounastauolla. Eikö se ole ihan hyvä? Hei, jos sä häviät seuraavan, niin sit sä konttaat mun kanssa. Okei, mutta sä joudut Ani konttaa. Joo, mä joudun konttaan. Okay, mä hävin sitä. Tieteeseen perustuva tyyli, pelityyli ei soveltunut kovin hyvin tohon. Ahaa. Yks niinku yhdestä poikki. Okei. Okay. Eli tähän on joku strategia tähän paras kolmesta. Niin, tähän on olemassa sellainen niinku, että miten kannattaisi pelata. Se vaatii aika paljon niinku pääkoppaa. Niin. Paras kolmesta. Mä vedän ihan villisti nyt. Sä vedät villikorin. Koska kyllä sä tiedät mun strategiaa, niin mun pitää vaan niinku mix it up. Anarkiaa. Anarkiaa. Okei, okay, no niin. Kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme! Yksi, sä konttaat kohti yksi, sä konttaat yksi. Valmis? Yksi, kaksi, kolme! Paras kolmesta! Mä olin ihan kerroksi. Varma, niin varma! Mä oon 14/20. Kuinka monta kertaa sä koki oot konttanut ostoskeskuksessa? En mä tiedä, nyt pitää mennä. Tää on nöyryyttävintä, mitä mä oon tehnyt vähän aikaa. Tää etenee myös niin hitaasti. Ai saakin, polvet ei kestä tätä. Päivää. Hyvää päivää. Koki, miksi sä keksit tämmöstä? Terve. Terve vaan kaikille. Tää tulee myös kuuma. Mä oon puoli välissä. Mä en tiennyt, että yhden kerroksen ympäri konttaaminen on... Tää käy miten polvi. Miten vauvat jaksaa? Mä kiilaan sut. Etkä kiila. Maali. Mä saakin mun polvit. Mä hävisin rumasti koki kivi Mavro Mihalikselle tuossa katu KPS Skabassa. Mut siis minä hävisin, ei tiede. Kun pelataan kerrasta poikki ja vastustaja vaihtuu koko ajan, on täysin mahdotonta tietää, mitä se ihminen pelaa. Tilastollisesti jokainen niistä kolmesta merkistä voittaa yhtä usein. Mutta tilanne muuttuu, kun pelataan paras kolmesta sarjaa samaa vastustajaa vastaan. Ja mä voitin kokin. Mulla oli selkeä taktiikka, paperi, kivi, sakset. Mä selitän. Eli kiinalaistutkimuksessa laitettiin satoja opiskelijoita pelaamaan satoja pelejä toisia vastaan. Ja tutkijat havaitsi kaksi hallitsevaa strategiaa. Ensimmäinen on se, että voittaja pelaa uudelleen voittavan merkin. Toinen strategia oli se, että häviäjä vaihtaa merkkiä kaavalla kivi, paperi, sakset. Ja tää on tärkeä muistaa. Tästä voi päätellä tällaisen strategian. Jos voitat, pelaa se merkki, jonka juuri voitit. Jos häviät, pelaa se merkki, jota ei pelattu. Ja jos tulee tasapeli, niin valitse sattumanvaraisesti vaan se seuraava merkki. Mä itse pysyn aina samassa, jotta mun oma pelitaktiikka pysyy vaan helpommin kasassa. Mä otin siis oman pelitaktiikan perustaksi kokin aggressiivisen kiven. Ja aloitin siis paperilla. Ja kuten muistetaan, ekan kiekka häviää ja valitsee merkkejä kaavalla kivi, paperi, sakset. Ja kuinka ollakaan, Goki pelasi täsmälleen näin. Ja mä voitin. Yes. Mut kumpi se muuten on? Kivi, paperi, sakset vai kivi, sakset, paperi? Onko se KPS vai KSP?
Kommentoi alle ja tilaa kanava.